video. Meillä on tänään aiheena tämmöinen spottikäännöksen ja rondeen yhdistelmä, eli eräänlainen kikka. Ja me näytetään nyt. Eli eka neljä sanaa rupeaa lähtee. Ja ensin vaan. No, ja ruvetaan sitten käymään asiaa läpi. Eli meillä on sanaa rupeaa videoita tullut kaksi. Ja niissä toinen oli ees taas. Jos olet ihan nostanssia, niin ei mitään hätää. Voit esimerkiksi korvata kävelyä ne ensimmäisen alkuun ja pelkällä lantiolla. Jep, eli sieltä lähtee. Ja aina vasen taakse. Ja nyt jos tosiaan tässä askeleessa nimenomaan tosi tärkeää, että se vasen lähtee taakse oikein eteen, niin ei voida lähteä oikealla suoraan eteen, koska meillä tulee muuta mahdoton vaihto. Eli ja y, ja ka, ja ko, ja ne. Eli täällä on nyt avaus jää vähän kesken. Vitonen on käännös, ja toinen kutosella, seiska, kasi ja yksi. Eli me pitää olla valmiina siellä ja heti rondeen jälkeen. Eli rondeet kannattaa tsekata videolta, joka on ilmestynyt muutamia viikkoja sitten. Joo. Periaatteessa tuosta katsotaan tuo vähän vaikeampi osa, eli me ollaan jäänyt tänne jalat auki. Niin aina oikein astuu käännös. Käännös. Ja täällä ajattelet, että oikee syrjäyttää vasemman jalan paikaltaan ja oot valmiina vastaamaan täällä taakse. Periaatteessa eteen, taakse. Sitten heität heilun jalan pois, vaadaan. Siinä ei oikeastaan sen kummempia juttuja ole. Käsiä saa lisäillä ja muuta, mutta periaatteessa näin simppeliä sitten kuitenkin on. Joo, eli oikeastaan keskikropan hallintaa siellä, kun tekee sitä spottia ja sitten sieltä lähtee, niin muisti pitää sen jalan ojennettuna, ettei se mene ihan näin, vaan koko ajan vaikka ojennetut varpaat tai joku semmoinen esim. Hyvä tuki sieltä keskikropasta, niin pääset sieltä sen kertaan, kun sen taas otetaan. Ja tänne on aina hyvä ottaa spottikäännöksen, ne on mun näitä rintakehän avaus, semmoinen olka tai kädet tai vähän pienemmät kädet ylös, mitä tahansa voi laittaa. Ja tosiaan siellä niin ajattelet, että lähden saman tien käyttämään. Se on periaatteessa vähän niin pyörähdys, joka jatkuu ja toinen jalka menee vaan toisen tilalle. Ja täällä niin ei tarvitse heittää välttämättä mitään rankioita sinne mukaan, vaan voit ottaa sen ihan semmoisena tasapainoisena liikkeen. Sitten sieltä valmiiksi. Tää on aika nopea liike, meille hirveän nopea musiikki onneksi on, laitetaan se käyntiin. Mennään putkeen hetken aikaa, pidetään pieni tauko. Tääkin on semmoinen kikka, ettei välttämättä niin kannata koko aikaa toistaa monta kertaa salissa.